Se on veteen. Onko tässä jalkani nyt? Oi samaten, saisiko heitä joku Pekka? Mitäs me just? En vitosta ole lähdössä sinun kanssa kalaan. Jee. Mennään sitä vittu, minä haluan koteen nukkumaan, kun sinä vittu alkoholisi usko. Saatana. Ja niin väsin tästä Pekastakin vihdoin eroon. Nää avaimet varmaan voi jättää tähän. Ehkä tän kossupullonkin. Kuka se nyt? Juha. Pekka. No haista vittu. No voi peikele.